Tervetuloa Setä Mieltä podcastin pariin. Setä Mieltä. Ja me olemme Setä Mieltä. Ei, eikö tullut tunnusmusaa? Ei tullut se päällä. Laita. No niin, terve. Mahtavaa. Kuten kuulitte jo hienosta tekniikasta, niin ollaan täällä studio-olosuhteessa ensimmäistä kertaa, siis herranen aika 5 kuukauteen. 5 kuukautta meni aika nopsaa. 5 kuukautta tosin kyllä ei levätty laakereilla. Tehtiin, mitä me tehtiin? 30 jaksoa. Onko mä mitenkään päällä? Jätkä ei ole kyllä päällä. Olisiko se toi mikki? Mikäs mikki se on? Onko mä mikki kiinni? Niin varmaan sen takia tämähän tässä on tästä. Niin. No niin. No niin. Jakso lähtee hyvin studiossa liikenteeseen. Hyvin käyntiin. Hyvät, mulla on kuulokkeet päässä, kun ei mikki toimi. Noi. Hei. Moi Tomi. Hei. Minut yritettiin vaientaa. Tiedätkö sä yhtään mitään noista painikkeista? Mä en tiedä, mutta se pierru tulee jostain. Ei ole pierru. Eikö se ole pierru? Ei ole pierru. Tuo pitäisi nauhoittaa. Äkkiä, jos me semmonen nauhoitetaan. Setä mieltä. Setä mieltä, ei enää etämieltä, vaan setä mieltä. Ja just tässä äsken puhuttiin, että sopivasti tässä toisen aallon kynnyksellä. Joo, kiva oli nähdä. Studioon. Seuraavat 5 kuukautta taas etänä. Jep. Toivottavasti kellään ei ole korona. Me ollaan kädet on desinfioitu ja maskit on naamalla ollut. Tää videoidaan myös. Niin. Ai niin. Invisible mask. En tiedä, eilen kyllä tuntui, kun oli keikalla, niin kerroinkin teille, niin oli siis todella hyvä keikka, mutta oli todella kuumat olosuhteet. Oltiin siellä Antin kanssa, Antin ja mun vaimon kanssa kökittiin parvella. Ja yhtäkkiä tuli semmoinen kohta, että alkoi siis hikoiluttaa aivan saamaristiin ja sitten jostain syystä niin samaan aikaan aukesi nenä ja sitten rupesi aivastuttaa. Sitten mä totesin, että jos mä nyt rupean tässä niiskuttaa ja aivastelemaan, niin miettikää minkälaisen joukkohysterian mä aiheutan siellä parvella. Mutta oli hyvä keikka. Tomi oli lavalla isännän roolissa ja Lindströmin Jukka ja Ida Grönlund ja Rey Zambino, niin oli kyllä varmaan kauden paras keikka kyllä, mitä on nähnyt. Joo, ja täytyy sanoa, että yleisö oli aivan mahtava. Se tila kiitos. Kapsäkki. Kiitos. Joo, olitte yes. Loistavia. Yes. Ja se kapsäkki siis tilana, että se, niin kuin se intiimi lava, mutta kaikki yksityiskohdat näkyy, niin nyanssit pääsi esille. Niin tuossa tuli tosi paljon improttua pantseja niin uusiin juttuihin, ihan vaan sille huomasi, että nyt niin kuin välitty rytmi myös naamassa kasvoissa yleisölle niin sanotusti. Oli tosi kiva, oli vapautunut fiilis. Ja tosi makea mesta, mä en ole käynyt ennen tuolla. En mäkään. Niin, ei nyyrikki, vaan kapsäkki. Kapsäkki mä sanoin. Joo, jätkähän oli nyyrikissä ensin. Niin mä menin eilen nyyrikkiin eka ja sitten kapsäkkiin. Mitä mä sekoilin? Miksi sä muuten sinne nyyrikkiin menit? No kun se molemmat loppuu niin kuin ikki, kapsäkki, kikki. Sulla on kyllä sitten hyvin vaikeata osoitteiden kanssa. On. Tääkin päättyi katu. Ja aina on kikki housu sen jälkeen. Ymmärrän. Ihmettelikin sitä ihmeestä dunkkista siellä jätkän vieressä istuessa, mutta se oli jokin kikki. Ville, säkin dunkkasit eilen kuulemma. Dunkkasin eilenkin. Ville dunkkaa tykimmin. Kyllä, siis kävi tämmönen juttu, jonka juonta siis vaimoni epäili edeltäneeksi jo perjantaina, koska tiedättehän, kun parisuhteessa silloin tällä toisia leikkimielisesti kutsutaan tietyillä haukkumasanoilla, niin mä sanoin sitä eilen perjantaina siis. Sanoin, että sinä senkin haiseva perkele. Täytyy kyllä sanoa, että ei kuulosta siltä, että ihan niin kuin normaalisti. Että kaikkihan sanoo, leikkimielinen sinä haiseva perkele. Niin. Se tuli spontaanisti mieleen ja en tiedä sitten johtuko tästä, mutta seuraavana aamuna kun heräsin, niin mulla siis tuntuu selässä ihmeellistä jomotusta ja jotenkin aika nopeasti analysoin, että siellä on kyllä semmoinen kipeähkö finni. Laitoinkin teille kuva-arvotuksen tulemaan. Kerkesittekö katsoa sitä ennen lähetystä? Ikävä kyllä. Joo, ja se olisi voinut olla 4. nänni. Se olisi voinut olla, koska se oli siis oikeasti nännin kokonen, nännin näköinen ja keskellä tuossa selkää. Ja se, mihin tämä haisu liittyy, niin on se, että mä pyysin siis Annia eilen, että nyt tämä on niin kipeä, että sun on nyt pakko puristaa tämä. Ja sitten sä sanoit, kun ei tätä oikein pysty puristamaan, kun se on semmoinen, tiedättekö, ihoalainen. Mä sanoin, että nyt puristat sen, että mun olo helpottuu. Ja se puristi. Ja sieltä tuli siis niin pahan hajusta tavaraa, että sitä ei voi sanoin kuvailla. Siis
Siis ei mitään normaalia finnitöhnää, vaan se haisi aivan siis kuolemalle. Tulee nytkin jo vähän pahaa. Mulla on kans huono olo. Toivottavasti kaikki kuulijat tykkäsivät tästä tarinasta, koska... No, mutta ei, mutta se siis... Ja se ei siis ei mitenkään auttanut se puristaminen, koska se vaan meni pahemmaksi. Ja nyt mä oon yrittänyt siihen laittaa siis pasipaktia ja kuumalla hauteella, jota internetissä sanottiin, niin sitä pitäisi niinku lämmitellä. Seuraavaksi mä aion kokeilla kylmähoitoa, mutta en tiedä, siis se on ihan niin kuin saata. Haluatteko sitä nähdä sen? En. Ei. Se on ihan saakeli kipeä. Mutta jos on selässä, niin mitä sä levität sen pasipaktin? No, mulla on vaimo kotona. Käytät vaimoon levityksen. Niin, koska se on just keskellä selkää, mihin niinku, jos oot suihkussa, niin sä nippa-nappaa yletyt niinku pesemään. Se on hyvä venytysharjoitus. No se on just se venytysharjoitus, missä laitetaan käsi yläkautta ja alakautta kanssa. Niin jos ne menee yhteen, niin se on siinä yhtymäkohdassa on se finni. Eli se on niinku pahimmassa mahdollisessa paikassa. Mutta sähän onnistut siinä, sä näytit meille. Mä onnistun, kyllä. Mä onnistun. Sä et onnistu. Ei, en vieläkään. Mulla ei lähelläkään. Joo, mutta siis tää on äärimmäisen kivuliasta. Mistä se on niinku tullut? No mistä minä tiedän, mistä finnit tulee? Pahoille ihmisille tulee selkää finnejä. Tuleeko sulle usein? No ei, joskus. Siis mulla on ehkä finni per kuukausi, mutta ei mulla tämmöistä niinku massiivista. Onko se tullut siitä treenistä, että sä treenat niin paljon, että sä oot pitänyt... Liian harvoin suihkussa. Niin, hinkkaat selkää sinne niin, kaikki likasi selkää. En mä tiedä, mutta siis musta tuntuu oikeasti, että mun seuraava julkinen esiintyminen on tohtori paiseessa. Et mä pelottaa, että se kasvaa semmoiseksi, tietenkö... nänniä isommaksi. Mulla on kohta semmoinen niin kuin Notre Dame kellon soittaa, kyttyrä finni tossa. Siis mun mielestä sun pitäisi luoda niin kuin YouTube-kanava tälle finnille. Niin oma. Mikä sen nimi voisi olla? Villen finni. jätkä taas improvisoi. Vitsi, toi on aika hyvä. Oh. Mutta eikö se ole selkeä? Niin. Niin, että voisi seurata sitä sen kehitystä. Niin. Oletteko nyt varma, että ette halua nähdä sitä? No todella varma. No näytä. Tomi voi laittaa. Mä en kyllä suostu katsoa. Tomi voi laittaa silmät. Mä näytän. Koska mä en niinku halua viettää vapaa-aikaa, niin sepä katsoa ihmisten filmejä. Tää kuitenkin filmejä. Ensimmäinen videolähetys meiltä, niinku tämmönen kunnon videolähetys, niin kiva nähdä. En katso. Ei se olisi pahan näköinen. Eikö? Ei, se on niinku, mitä mä sanoin, se näyttää niinku hyttysen puremalta. Ei se tälleen kaukaa, nyt kun mä tiedän mitä siellä on sisällä, niin kyllä vähän ällöttää, mutta ei se niinku ei se ole pahan näköinen. Eikö? Ei ole pahan näköinen. Onko sillä niin housut jalasta, kun sä kuvailit? Se voi mennä kyllä sekaisin niin. Jos ei ole housut jalassa, että kummasta on kyse. Hyttysen puremalla niin. Topi. Onko se, mä nimittäin löysin kaapista semmoista tea tree oilia tuolta Body Shopista, niin mä sitä pyysin valelleen tässä ennen lähtöä. Onko tämä tea tree oil nyt helpottanut? Se on varmasti helpottanut ja se on oikeasti hyvä systeemi, koska onko? Se on antiseptinen, eli tuhoaa bakteereita ja kun se on öljypohjainen, niin se jää niinku hengaan siihen. Että jos sä vedät tätä septinidiniä tai mikä tää oli? Septididididin. Mäkin haluan tuolla septididididin. Eli ollaan alkoholilla, kun desinfioi esimerkiksi, niin sehän niinku haihtuu heti siitä, mutta tea tree niinku jää hengaan siihen. Tähän ei ole mitään niinku lääketieteellistä faktaa taustaksi, mutta näin mä oon niinku kokenut asia. Mistä tiedät tämän näin paljon tea tree oilista? Koska meillä on niinku lapsuudesta asti ollut tea treetä. Tea tree öljyä. Siis semmoisessa ihan pienessä, pikkirikkisessä purkissa. Kyllä. Ja edelleenkin käytän... Mulla on esimerkiksi niin kuin painin jälkeen käytän sen saippua, missä on tea tree öljyä, jotta niin kuin kaikki bakteerit ja muut niin kuin sitten toivottavasti kuolee. Koska me ostettiin sitä siis Body Shopista siis tyttären naamanäppylöihin, eli siis finneihin, jotka ei ole yhtä isoja, niin et sanoit, että se sopii siihen. Sillä mä alkaa kuulostaa, että on niin jotenkin perinnöllistä. Mutta näinhän se on. Siis aknehan on perinnöllistä. Onko sun sun vanhemmilla niin isoja finnejä? Afaijalla, joo. Selässä. Joo. En mä tiedä, onko sillä, en ole katsonut nyt, mutta sieltähän se perinnöllistä. Laita viesti kysyä, että niin onko sulla paljon selkä? Laitetaan. Joo. Laita viestiä. Laitetaan. Sitten kun sä vastaa, niin laita kuva vielä sitten tosta selästä. Sitten tulee ei oo, mutta maitomiehellä on. Mä laitan tänne näin, että isä, tehdään tässä podcastia ja tuli mieleen, että onko sulla koskaan isoja finnejä selässä? Joo. Onko sulla... Noin kerran kuussa. Koskaan tahti. Isoja finnejä. Mutta sun pitää nyt laittaa vielä siihen, että koska mulla on nyt yksi iso finni selässä. Niin, joo. Muuten se kuulostaa siltä, että mä halutaan koska nauraa, mulla on fajalle. Nyt sellainen ja pohditaan tässä, että onko perinnöllistä. Pohditaan tässä, olisiko perinnöllistä. Yes. Joo.
tässä kun me odotellaan vastausta, niin pakko kertoa tällaista, kun mä en ainakaan saa, jonkin verran tulee positiivista palautetta elämässä yleensä, mutta ei niin kuin missään nimessä liikaa. Ja viime jakson jälkeen niin mä olin kaupassa ja tulee notifikaatio puhelimeen, push-notifikaatio, ja mä oon kassalla, niin mä en ennätä avaa sitä, mutta mä näen sen, että Villen poika lähettää viestin, että nyt oli Setä mieltä -jaksossa, niin tapahtunut tämmöinen superkompensaatio, joka on siis niin kuin, kun harjoitellaan, niin tavallaan kunto laskee hetkeksi, mutta sitten kun levätään, niin se palautuminen sitten kasvattaa sen kunnon paremmaksi kuin mitä se oli ennen sitä harjoitusta. Ja sitten tuli semmoinen hyvä fiilis, mä olisin, että jes, tämä on niin kuin, ensinnäkin tämä on niin kuin älykäs juttu ja niin kuin vitsi ja tälleen, ja sitten se on niin kuin kiva kehu. Ja sitten mä menen himaan, ja mä olisin, että nyt mä vastaan, niin sitten se viesti on poistettu. Niin innoissa, että saa palautetta, ja sitten se poistetaan. Se oli jotenkin semmoinen, että tässä sulle lahja, jota sä et saa. Minkä takia? Kysyit se ikinä, miksi tämä poistettiin? Sen takia, että sitten niin tavallaan se ajatus olisi ollut, että me oltaisiin niin joskus oltu huonoja. Että sitä niin tavallaan... No, mutta jos me kehitytään, niin se tarkoittaa, että me ollaan huono. No just tämä, ja silleen kyllähän me nyt itsekin tiedetään, että onhan tuo nyt muutama jakso ollut vähän alle tämän niin keskiarvo. On ollut, mutta... Täytyy kyllä sen verran sanoa, että kyllähän se viime jakso oli hyvä, että jos ette kuunnellut sitä, niin kuunnelkaa, koska siinä oli jotenkin semmoinen rento fiilis ja se jotenkin, meillähän välillä siis lähtee käsistä positiivisella tavalla. Kyllä. Ja se oli yksi niitä jaksoja, mikä kyllä jäi mieleen ja jää varmasti semmoiseksi legendaariseksi. Yes! Et kun tehdään sitten jossain vaiheessa CD, mikä laitetaan keikolle myyntiin. Niin joo, hei CD. Huoltoasemille. Eikö kasetti? Mitäs kasetti? Joo, ja sitten LP-levyähän pystyy teettämään. Kyllä kans noin niinku räpäyttäjät, niin ne tekee aina sitä LP-levyä. Meidän pitää vaan nimetä tämä eri tavalla. Mikä sun puhuu nimessä? No nyt isä vastasi. Noniin. Isä vastasi. On ollut, on perinnöllö. Kirjoitusvirhe. Noniin, eli on perinnöllistä. Noniin. Ja tykkää myös niin kuin ytimekäs vastaus. No mitä sitä turhaa? Niin, on ollut, niin, on perinnöllistä. Kyllä. Got it. All the information you need. Mutta sitä mun piti, piti sanoa, että tässä seuraa, mutta nimetän se Teppo Mati parhaat podcastit. Joo, ihan random. Ihan random, joo. Teppo Matin parhaat podcastit. Mä oon ottanut hirveästi. Ja sit semmonen, nyt oli just joku lehdessä juttu, kun yhdessä vaiheessa oli tämmösiä musakokoelma CD-tä myynnissä bensiksillä, niin niissä oli aina joku vähäpukeinen nainen, niin laittaa joku vähäpukeinen mies siihen kanteen. Niin kuin todella absurdi. Meikäläinen, mä voin laittaa kuvan selästä. No, esimerkiksi toi finnikuva. Niin, eiks niin? Mitä teille kuuluu muuten? Ihan hyvää. Mä kävin ihan puntilla. Oho. Joo. Aha. Sitä ei usein tapahdu. Ei. Kyykkäsin 115. No niin. Oho. Mahtavaa. Näin. Jumalauta. Joo. Mikäs oli aikaisempi? En mä edes tiedä. Siis mä en ole edes testailu. Varmaan niinku hyvät satkuu on. Herranen aika. Joo, oli hyvä. Tässä pitää alkaa treenaamaan. Näin on. Jumalauta. Tästä täytyy Sähdet on enää kuin muutaman 10 kilon päässä meikäläisistä. Joo. Tää niinku yllätti itsenikin. Mutta mä oon vaihdon ruokavalio alkanut 3 kertaa viikossa nyt käymään puntilla ja muuta. Ja sit mä oon alkanut mun tukilihaksia treenaa joka päivä. Siis vatsaa paremmaksi ja persettä kuntoon niin sanotusti, että on tuo selän notka kondiksessa. Heti vaan nousee puntti paremmin. Että. Mä näen sieluni silmin, kun jätkä vetää sillä laitteella, jolla ei vedä ketkään muut kuin fitness-tytöt. Mikä se laitteen nimi on? Loitontaja ja sitten paras lähte ikinä. Ja salettiin, kun mennään katsoa Instasta, niin se, että löytyy joku buutihaaste, hashtag buutihaaste postauskohta. Ei vaan se, että löytyy hashtag buutihaustolla. Mutta teet sä sillä loitontajalaitteella? Mä teen kaikilla laitteilla. Jaa, mä arvasin. Siis... Mikä se sukupuolittunut laite sulla? Ei se ole mikään sukupuolittunut laite, mutta mä en ole vain... Antti, voitko sanoa, että siitä ei ole mitään hyötyä? No voisit jossain erikoistapauksessa olla hyötyä. Niin, mutta... ja mä oon erikoistapauksessa. Mutta siis... Antti, voitko sanoa, että siitä on hyvin marginaalisesti hyötyä? No yleisesti laitteesta on. Voitko sanoa Villelle, että ihan turha lähteä sun kautta puhumaan mitään näitä asioita? Niin, mutta jos mä sanon, että siitä ei hirveästi ole hyötyä, niin kukaan ei usko, mutta Antti, jolla on kuitenkin 20 vuoden kokemus valmentamisesta, niin jos sä sanot, voitko sanoa, että siis, mitä sä sanot, yleisesti laitteesta ei ole juuri niin, hyötyä? Niin, kyllä mä sanoisin, että fiksumpi on opetella vapailla painoilla treenaaminen. Joo, kyllä mä tämän tiedän. Eihän se kyykky muuten ollut tämmöisessä koneessa tehty kyykky.
Joo. Mutta siis nyt mikä mua kiinnostaa, niin seuraavalla kerralla video tästä, koska mä haluan nähdä kuinka syvälle se menee. Tää on niinku se yksi juttu. Mutta sanotaan näin, että PT jopa sanoo, että kyllä toi jo laskettais. Mä en ole ihan vielä valmis sen puhtaaseen suoritukseen. Mutta mä en pysty ottamaan niinku sitä, että sä maksat sille tyypille siitä. Todellakin että maksaa. Sanoo sen. Ja niin. Se merkkasi tussilla siihen, että 115. Joo. Niin, mutta siis tuntuuko sulta siltä, että se jäi kuitenkin niinku polvien yläpuolelle se kyykky? Joo, kyllä niin kuin siinä ei on. Ei sitä niin, lasketa. Niin, sitä ei lasketa. Tää liike on kyykähdys. Notkahdys. Sä oot siis kyykähtänyt 115. Mä notkahdin 115 kyllä. Mutta silti se on iso paino. Sanotaan, että aikaisemmin, niin, no mulle se on kyllä ihan höyden vetin iso. Mutta mä oon ylpeä susta. Mä oon todella yllättynyt. No arvaa, oliko minä? Koska 115 kiloa on kuitenkin semmonen, että se vaatii jo, että sitä ei ihan tuosta kadulta joku jantteri oteta, että hei, lähdetäänkö kyykkäämään. Ja se mikä oli niinku outoa, että se niinku tuntui myös siltä, että se oli niinku nimenomaan, että mulla kun ennen tein painoilla isoilla, niin se meni selkään. Mä tein ihan päin helvettiin ja tuki ei kestänyt. Nyt mä oon tehnyt aika pienillä painoilla suhteessa teihin. Olen kuullut. Kyllä se teiltä. Pitää paikkaansa. Mutta nyt kun se pohjaduuni ja tekniikka on parempi, niin sit pystyy alkaa nostaa ja huomaa, että sieltä alkaa löytyä, niin oli ihan mielenkiintoinen. Mutta sen takia mä ajattelin, että mä en edes vittis sanoa teille tästä, koska mä haluan sen videolle eka. Ja sit mä voin katsoa, että onko se niinku se, mutta sanotaan, että mä veikkaan, että tuossa kuukauden päästä, niin se kyllä venee jo vähän puhtammin. Toi on kyllä, nyt on pakko kyllä huomenna mennä kyykkäämään, koska tässä ollaan lähellä omia tuloksia. Toi on melkein vittuilu, että Tomi alkaa kyykkää näitä tällaisia rautoja. Toki voi olla sille, mä en ole ihan varma, kuinka hyvä sä oot laskee, että oliko siinä sitä. Ja mun penkkiennätys, oman aikainen penkkiennätys meni just silleen, että mä laskin, että siinä on 110 ja siinä oli vahingossa 115. Sitten mä nostin, että olipa raskaan tuntuneet. Sitten mä olin se, että mitä selkkari. Ei meillä tuli muuten kysymys, anteeksi, mutta kun tämä penkki tuli tässä puheeksi, niin tätä on nyt kysytty todella monta kertaa, mutta valamies kysyi Twitterissä, että paljon nousee penkistä. No, tällä hetkellä varmaan 110. Mä veikkaisin, että mulla menee joku 95 ehkä maks. No, mulla menee 80. Sekin on 5 kilon parannut. Paljon pojalla menee nyt? Sillä menee 120. Jotka jäi aika pahasti jälkeen. Jäi todella pahasti. Jos muistatte, että puhuttiin tästä, niin... Mutta hän treenaa sen 8-10 kertaa viikossa, mutta se kyykkääkin jo 150 kiloa. Että Antti jää kohta kakkoseksi siinä. Se näytti sen videon siitä 150 kilon kyykkäyksestä. Ja se on varmaan julkaissut Instassakin, että varmaan nähnyt sen. Ja se oli aika niinku, todella jees. Niin oli. Ja silleen, että se on niinku, tosi lähellä jo Antin ykköstä. Joo, on. Ja tuli muuten siis... No, en tiedä saanko sanoa, mutta sanon kuitenkin, mutta tuli myös kommentteja ihan ammattitason valmentajilta, että on pojassa aika paljon painonnostopotentiaalia, että joo. Voi olla, että jo ensi vuonna nähdään hänet kisoissa. Että. Olisi kyllä mahtavaa. Joo, kyllä mä myönnän ihan siis avoimesti, että mä oon jäänyt kauas hänestä, mutta siis siistiä, että on niinku, tiedätkö, tämmönen, niinku palava halu ja motivaatio tehdä jotain juttua. Se on niin. Kyllä jännä, että mä en olisi uskonut, että niin kuin otos tulee se niin kuin majakka mun treenissä. Että se niin kuin inspiroi mua treenaamaan. Joo, ei sitä tarvinnut. Kyllä se niin kuin, kun viimeksikin kun oltiin treenaamassa, niin kyllä se on niin kuin, ihan nasta oli katsoa nuorta kundia, joka vetää niin kuin niin täysillä kohtuu kovilla painoilla, vaikka oli niin kuin tämmöinen treeniveto, niin onhan se niin kuin nastaa. Mutta ehkä tähän mun omaan niin kuin uuteen suoritukseen niin vaikuttaa tämä Antin tekniikkatreeni. Niin, me ollaan nyt käyty muutaman kerran kyllä. Jumppailemassa yhdessä, niin tällä kokoonpanolla plus sitten Villen poika ja mun vaimo oli kanssa kertaalleen, niin kyllähän se varmasti vaikuttaa siihen ja sitten just se, että me ollaan vedetty niin kuin, tavallaan liikkuvuutta aika paljon siinä ja niin kuin, täydellä liikeradalla, niin varmasti jeesaa. Tosi jees ollut kyllä nekin sessiot. On ne kyllä ollut. Kaikki. On ja sitten nimenomaan se, että se ei ole semmoista, että terve, tässä on tempaus ja ruvetaan tekemään tätä alusta, vaan nimenomaan niin kuin, pieniä palasia aina just kustakin näin. Suorituksesta, niin se on kyllä, niin tulee harvoin tehtyä normaali treeni. Kasilta, ja kaikki oli paikalla. Joo, ja ajallaan. Mä olin niin kuin aika varma, että joltain tulee jossain vaiheessa viesti, ehkä yön aikana, että ei pystykään. Mutta. Mä heräsin 6.30 syömään sitä varten. Ihan mahtavaa. Aamu 8 on hyvä, on se rankka tuommoiselle niin painonnostotreenille tässä iässä, niin kuin sanoitkin Antti, että
ei ole ehkä ihan jäsenet vielä auennut. Ei se niin kuin optimi ajankohtaa kyllä. Niin mutta täytyy sanoa, että sitten sen jälkeen oli vähän siisti päivä. Oli niin kuin, niin kuin. Joo, ja kroppa tuntuu ihan erilaiselta. Et kyllä se niin kuin aamun aloitukseksi on hyvä, mutta et ehkä mitään maksimirautoja silloin pysty nostelemaan. Hei, mun on pakko kertoa, mulle sattui aika mielenkiintoinen tapaus tuossa viikolla. Mä olin yksin himassa ja yön jälkeen heräsin ja mä menin pihalle. Sitten mä katsoin, että missä mun släpärit on. Mä oon hommannut semmoiset kesän alussa pitkään etsinyt hyviä sandaaleja ja sitten löysin Addun semmoiset hyvät, tosi pehmeät släpärit. Släpärit on kateessa ja no sitten selvisi myöhemmin, että itse asiassa kaikki meidän kengät on kadonnut. Ja meillä oli portti auki pihalla ja näin ja sitten turvakamerasta niin näkyy, että kello 2 yöllä semmoinen arviolta 60-70-vuotias alkoholisoitunut mummo rööki suussa kerää kaikki kengät siitä semmoiseen koriin ja oli tehnyt niin kuin naapurustossa tämmöisen kierroksen, käynyt pöllimässä kaiken näköistä kamaa, mutta pääasiassa kenkiä ja mul meni vähän siitä niin kuin hernennä ja aloitettiin tämmöinen salapoliisin työ. Nyt ja. Mä tiedän sen henkilön nimen, Facebook-profiilit, koska sillä on useampi, kun se on myynyt tori.fi ja kaikki pyöriä ja muita. Mä tiedän, missä se asuu. Ja ensi viikolla niin kuin, hoidetaan kyllä niin kuin rikosilmoitukset ja näin. Mutta nyt tämän mun viikonlopun, kun mä oon taas yksin kotona viikonlopun, niin mun viikonlopun agenda on se, että mä käyn sen talon edessä katsomassa, että jos mä näkisin sen siinä pihalla, niin mä saisin tehdä kansalaispidätyksen. Ja mä oon ihan fiiliksissä. Onks nyt vielä, sä kerroit tästä eilen illalla, niin mitä tänään on tapahtunut? Onks mitään havaintoja ollut? Ei oo havaintoja. Mä luulen, että hän liikkuu vähän myöhäisempään aikaan kuin minä, niin pitää mennä tänään illalla vielä pyörähtämään. Mut miten toi kansalaispidätys oikeus oikein siis menee? En mä ottanut selvää, mutta siis kuulostaa hyvältä pohjalta. Mulla on siis kaksi vaihtoehtoa, jos mä näkisin sen että, jossain, niin yksi olisi se, että mä kuvaisin videolle sen ja kysyisin, että olisiko sun myydä addusläpäreitä. ja sitten toinen on se, että kysyy, että hei, sä oot videolla, mulla on kuva, että mä tiedän kuka sä oot ja että mä tiedän, että sä oot pöllinyt nää ja nyt me soitetaan poliisit. Aivan. Antti. No. Kansalaispidätyksen ehdot ei täyty tässä tapauksessa. Mieti, kun sä vet hakea sun sandalia ja sä saat linnaa sen. Eli kuunnakaa siis, tässä on nyt tää lain kohta ja tää on aika yksiselitteinen. Voin alleviivata tästä yhden sanan vielä, jos ei tule selväksi, mutta lain mukaan jokainen saa ottaa kiinni verekseltä tai pakenemasta tavatun rikoksesta epäilyn, jos rikoksesta saattaa seurata vankeutta, tai jos rikos on lievä pahoinpitely, näpistys, lievä kavallus, lievä luvaton käyttö, lievä moottorikulkuneuvon käyttövarkaus, lievä vahingonteko tai lievä petos. Eli tässähän yhteydessä siis näpistys. Kyllä näpistys täyttyy, mutta verekseltä tai pakenemasta ei täyty. Mitä sun pitää tehdä? Sä täytyy käydä ostaa uusi sandaali. Laittaa sen oven edestä 4 metrin välein niitä sun kuistille. Ja sitten kun se tulee siihen. Semmoinen iso pahvilaatikko, missä on semmoinen puu. Ja sitten kun se on sun pihassa, saat siihen hei. Ja sitten se lähtee karkuun ja sitten sä saat sen verekseltäänkin. Eli toisin sanoen, jos sä nyt olisit mennyt näillä niinku vanhoilla ohjeilla ottamaan kiinni sen. Ei millään naisen, ohjeilla. Niin. Niin kuin lähinnä länkkäriohjeella. Länkkäriohjeella. Ja tiesin sen sanan, kansalaispidätys. Olitko ostanut jo Stetsoni? Niin, mutta sä olisit luullut, että sä meetkin tekemään kansalaispidätys, mutta todellisuudessa sä olisit kidnappannut sen naisen. Niin. Ja ehkä pahoin pidellyt, jos sä olisit vielä ottanut niin. Sen kiinni. Se olisi kyllä hienoa, että sä käytännössä kidnappannut ihmisen poliisiasemalle. Ja sitten itse mennyt linnaan. Joo. Niin. Ja sitten jos joku tullut vielä ottanut sut kiinni, niin sitten, se olisi ollut verekseltä kansalaispidätys. Sut olisi ajattu putkaa ja sitten nainen olisi mennyt hakemaan täältä lisää kenkiä. Mut okei, tää oli hyvä. Tää oli hyvä, koska nyt siis ainoa vaihtoehto, mitä mulla on, niin tehdä hauska video siitä. Mm. Ja nyt tää on niinku ehkä vielä kivempi, koska sit mä voin vaan niinku mut täytyy peittää henkilöllisyys, sä et voi paljastaa. Joo, se pitää suttua laittaa siihen naamaan. Mut mähän annoin sulle myös, ihan ystävänä, niin mä annoin sulle kuuman liidin, kun multa kysyttiin siis eräs tubettaja kysyi neuvoja stand-upiin. Ja mä sanoin, että mä en oikein ehdi, kun mä oon lähdössä. Selviytyessäkin ollut tubettaja. Selviytyessäkin ollut tubettaja, miespuolinen, hauska kaveri. Sanon, että mä en oikein ehi, mutta ota yhteyttä mun ystävä Antti Akonniemeen, että hän on tehnyt 3 vuotta stand-upia ja vastapalveluksessakin voisit opettaa häntä tekemään videoita, koska niitä hän ei osaa tehdä.
Ja ei ottanut yhteyttä. Ei ottanut yhteyttä. Joo, sano, liian iso vaiva. Ei tosta. Se varmaan kävi kattoo sun YouTubea ja totesi, että ei, ai, mä opettelen tää stand-upin mieluummin itse. Joo, joo. Tai sit se kävi mun TikTokissa. Joo. Ootteko käynyt mun TikTokissa? No valitettavasti. Ainoastaan esiintymässä väliin. Mut se ei lähtenyt. Se ei lähtenyt. Nuoriso! Se video, missä sä roikut kuin apina, niin ei lähtenyt. Yes! Mutta aika iso muu osa on lähtenyt. Yes! Yes! Mut siis mä niinku hiffaan, tai mä oon nyt käyttänyt TikTokia enemmän selailuja, ja mä alan niinku pääseen kärryille, mut silti kun mä Ville näin sen sun keulimisvideon, niin mä halusin niinku jotenkin... Mitä tarkoitat keulimisvideolla? Se näyttää nuorille, miten keulitaan pyörällä. Ahaa. Ja sit siinä on semmonen ihme venäläismusiikki taustalla. Voin näyttää tämän videon, niin sä pääset kärryille. Ei tai riittää mulle. Ja kun mä näin sen videon, niin jotain mun sisällä kuoli. Noin. Ensinnäkin, että et Ville tekee ton, niin sit mä olin silleen, että miksi pitää tehdä tämmöstä. Ja sit mä katsoin nyt silloin, paljon sulla on nyt katsontakertoja? 13,500. Niin kun, että jengi haluu nähdä tommosta, niin mä olin jo vanha. Mut siis, sun, jotta sä ymmärtäisit tän, niin sun pitäisi ymmärtää tän meemin, tai lähinnä tän musiikin alkuperä. Ja sehän on tämmöinen niin netissä pyörinyt meemi, jossa siis Putin kävelee rehvakkaasti ja siihen on sitten laitettu kaiken näköisiä laineja. Niin eikö Putin se, missä on se leveä Putin? Se leveä Putin, joo. Ja näitä meemejä on tosi paljon. Ja niin, selitä nyt, miten se liittyy tähän sun videoon, no, muuten kuin se musiikki. Onko se niin kuin sun versio sitten meemistä? Se on niin kuin mun versio sitten meemistä. Ja jossa se, sä yrität keulia. Niin. Yritän, mä siis... En mä tajun siis... keulin päin, helvettiä... Peittelen vaan sun inho ja pettymystä tähän. ihan niinku, älä yhtään esitä, kerro sun tunteista mitään. Niinku, silmi sun... Mitä sä... Mutta siis täytyy sanoa, että jos ei tää mene perille, tai ei aukene, niin mulla on myös siis stand-up-rutiini, jonka mä oon julkaissut TikTokissa, jossa on 10,700 katselukertaa. Joo. Ja se on ihan puhdas siis teikäläisen kuvaama lavalta minuutin mittainen vitsi. Se on siistiä, kun Antti niinku kiehuu. Se vaan niinku, joo, ja se on niinku yhtä, sitä haluaisi tehdä kansalaispidätyksen tästä. Joo. Mut nyt jos nyt täyttäisi rikoksen tunnusmerkit, niin olisi verekseltä. Mutta tää on ehkä lievä henkinen pahoinpitely. Mut mä lupaan, mä teen vuoden sisään, mä teen tanssivideon TikTokiin. Joo. Koska siis mä oon alkanut seuraamaan siellä muutamia tämmöisiä niinku hauskoja, niinku oikeasti hauskoja tyyppejä, jotka tekee tanssivideoita. Niin ne on niinku ollut tosi jees. Mikä tää kuppi juttu? Mikä toi oli? Hämäsin vaan teitä. No. Ei jumalauta. Lopeta. Okei. Okay. Toi on yhtä outo juttu kuin toi Villen TikTok-video. He pitää muuta tosta kansalaispidätyksestä sanoa, niin mullahan poliittiin Jopo. Onks pappa kertonut tän tarinan podcastista? Ei ainakaan muistu mieleen. Ei kyllä kovin moni muukaan juttu. Ei ole jäänyt mieleen muuta kuin oliivipuut ja suitsukkeet. Aivan. Mulla on muuten uusi haju kynttilä. Onkohan se mun selästä puristettu finnin haju, koska se olisi mielenkiintoinen tuoksu. Niin olisi. Ruumishuone. Hirveä käry. Pöylittiin taloyhtiön pihasta mun Jopo. Mä muistan, että ajoin niin sisäpihalla ja katsoin, että en muista, että tämmöistä nuorisoa muuten ennen niin sisäpihalla hengailu ja pyörän lukkoa lähen. Sitten piti mennä palaveriin seuraavan päivän, niin ei ne Jopo missään. Ja mä aivan niin kuin, että sakkeri, että Helsinki vie minun Jopon sakkeri ja näin. Ja sitten tietenkin lähden kiertämään koko sitä aluetta autolla etsimään, että näkyykö sen sitä Jopoa jossain siellä, niin kuin, kun ärsytti vaan niin saakelisti. Ja sitten menin toriin katsomaan. Se oli niin kuin musta Jopo, missä oli takakkumi vähän puhki ja tuoli vähän rikki, eli ei hirveän hyvässä kondiksessa. Ja joku myi just sellaista, niin kuin 150 tämmöinen Jopo. Ja mä olin siinä, että aha, I got you motherfucker. Alan huutaa sitä, se nousee 200, sovitaan paikka, että näin, missä se on. Ja sit mä menen hakemaan sitä pyörää, mä otan kaksi mun semmoista podarifrendiä mukaan. Et sit kun se tulee sen pyörän kanssa, niin mä vaan kävelään sen, että et te odotatte, mä näen merkin, te tuutte. Mä sanon, että mä muuten maksan tästä pyörästä, se on mun.
ja se ei voi sanoa mitään. Ja sit se tuo sen pyörän, mun podarikaverit odottaa nurkan takana merkkiä ja mä oon sieltä ottamassa vastaan. Ja sit mä tajuun, että ei tää oo mun pyörä. Että tää on ihan skeida jopo, mistä mä maksan nyt 200 euroa. Tässä on takakumi puhkita ihan niin kuin näin. Ja sit mun podarikaverit on se, että tullaanko me vai ei. Sitten tyyppi katsoi, että mitä nämä tyypit, niin kuin, mä ajattelin, ei mitään, en mä tiedä. Sitten me vaan kävelemme niin yhdessä pois. Mä laitan sähköpostiin kuitti vaikka tästä. Mä tavallaan ryöstettiin kahdesti. Miten kumi voi olla vähän puhki? No silleen. Silleen sopivasti. Että siinä vähän pysyy ilma sen ekat 2 kilsaa ja sitten koko ajan niin kuin, käy raskaammaksi ja raskaammaksi. Kuntopyörä. Oi jumalauta. Hei, meillä olisi vähän pidempi kysymys. Mä voin yrittää tota... No. Tässä on monta kysymysmerkkiä, niin katsotaan miten tää... Ehkä tää... Siis onko tää tullut ihan siis lukijalta? Ei vaan kuulijalta. Niin, siis eikö me puhuta lukijakysymyksistä kuitenkin? Kuulijakysymys. Ei, kuuntelijakysymys. Ai mä aina käytän lukijakysymyksiä. No sen takia niitä ei varmaan tullut. Niin. Siksi niitä ei ole tullut. Ollaanko me käytetty sponsorista kuitenkin oikeita termiä? Ollaan. No meillä on ollut vain yksi sponsori. Niin. Varmaan sekin on mennyt pieleen sitten. Niin sitäkään ei ole enää. Ja siis viime kerran 5 euron sponsoritarjoukseen, niin kukaan ei tarttunut. Niin, tässä mä oon puhunut koko ajan. Siis tää on myös yksilöhenkilöillä. Niin, jos haluat sponsoroida itseäsi, niin maksamalla 5 euroa, niin kyllä onnistuu. Joo. Mobile Pay. Pitäisikö me avata tämmönen Setä Mieltä -klubia? Me voidaan ottaa tämmöisiä klubin jäseniä. Femmalla. Femmalla, mobiilepeillä tai sitten... tuolla jossain kadulla. Niin. Eksklusiivisia tarjouksia. Exclusive member, Setä Mieltä membership. Eli 5 eurolla mainitsemme ja saa kehutaan. Ja saa supersetä-titteli. Joo, supersetä. Joo. Ja kehutaan myös. Tai, kehutaan tai ehdottomasti. Täti. Siis samaa kategoriaa menee. Joo. Eli Twitterissä @AnttiAkoniemi, @TomiHaustola, @Kormis voi laittaa privaviestiä, jos haluaa tämmöiseen osallistua. 5 euroa. IGD, kaikki kanavat. Kyllä. Mun TikTok. TikTokissakin voi laittaa. Voiko siellä laittaa viestejä? En mä tiedä, voiko siellä laittaa. No joo, mä luen tämän, tämän suht pitkä. Rupeeko miehet pelkäämään enemmän vai vähemmän ikääntyessään? Veljeni 38V on tullut todella tarkaksi riskien kartoittajaksi. Tänä kesänä hän käski ensimmäistä kertaa kaikkien veneessä olijoiden laittaa 10 minuutin matkalle pelastusliivit päälle ja nopeus oli tippunut putputteluun. Pelataan varman päälle. Ärsyttää. Meneekö tämä vaihe ohi? Toisaalta veljeni 47V taas painaa kaasua niin, että lippikset lentää mereen ja vähän pelottaa ja on löytänyt itsestään myös pyromaanin. Mökillä sytyttelee talon lähellä jätkäkynttilöitä ja hankkiutuu eroon lasikuituveneestä polttamalla. Eikö miehet tunne käsitettä kultainen keskitie? Ei. Tämä on musta hauska. Musta tuntuu, että tässä on tapa. Miten ne veljesten iät meni? 38 ja... 47. Niin, se 38 on se, kun alkaa paikat hajoilee, niin sä alkaa käymään niin varovaiseksi niin kuin sen suhteen, että ei saakeli, että mulla meni nilkka nurin siinä, että mä kävelin metsässä. Niin se on niin semmoinen varoitus, että nyt kannattaa vähän niin kuin miettiä asioita. Mutta mä uskon, että 47 taas se, kun sä tajut, että en mä tuu pysyä kunnossa, joten mä voin vaan ihan saman tien päästellä niin kuin täysin, kun mä ehdin, että kohta mä en pysty edes tekemään tätä. Joten se on tavallaan niin kuin se viimeiset... Jos sanotaan, että teini diskos oli viimeiset hitaat, niin nämä on niin kuin viimeiset nopeet. Joo, vielä pystyy. Mutta onkohan siinä 38 versus 47? Mä jäin siis pohtimaan sitä, että tässä itse kun on ehkä lähempänä näitä 38 tai tavallaan se 40 tuli täyteen, niin semmoinen, tiedättekö, nuoruuden varmuus on jotenkin kadonnut. Mm. Ja tilalle on tullut tämmöinen, onko se nyt sitten orastavan keski-iän epävarmuus, ja sitä huomaa niinku muutamasta asiasta. Niinku esimerkiksi duunissa huomaa, siis tavallaan se tietää, että on niinku tehnyt pitkään töitä ja on se niinku beissi niinku kunnossa ja muuta, mutta sitten väliin tulee semmoinen, että ei, vittu, onkohan tämä nyt niinku, tai semmoinen niinku, epävarmuustekijöitä tai semmoisia huomioita, niinku ehkä jopa turhia huomioita omasta epävarmuudesta, joka ei välttämättä, ole edes tarpeellista, niin tulee. Mä en tiedä, saatteko niin, kiinni, tai oletteko huomannut? Niin tulee siis tietoiseksi asioista, joista ei tiedä. Vähän niin kuin kamppailulajeissa, kun sä aloitat ja sä opit sen ekat 5 kuukautta asioista, niin tutun, että sä tiedät kaiken. Mm. Ja kun se on se ainoa tieto, mitä sulla on, niin tulee siitä. Mutta sitten kun sä treenat vaikka 10 vuotta, niin sä tajut, että et sä tiedä vielä mitään. Niin tossa ehkä alkaa tapahtua toi. Dunning-Kruger-efekti. Mikä? Dunning-Kruger-efekti. Okay. Eli se menee just silleen, että se fiilis
tai niin kuin oppiminen menee aika lailla tasaisesti, mutta se fiilis, että kuinka paljon sä tiedät, menee eka ylös ja se tippuu niin kuin alas sen jälkeen. Eli alkuvaiheessa niin sä luulet tietävästi todella paljon. Miten tämä menee kansalaispidätystiedon suhteen? No siis nyt tuntuu, että mä en tiedä mitään siitä. Äsken mä olin niin kuin tiesin mielestäni kaiken tarvittavan, niin, joka oli se sana. Mutta meneekö se siis tämä Dunning-Kruger-efekti, niin siis varmaan käytetään treenauksessa aika paljon? Joo, mutta kyllä mä sanoisin, että se on enemmän, jos mietitään tuota hyvinvointihommaa, niin Maria Nurdin tyyppisissä tapauksissa niin tuntuu, että siellä se on niinku enemmän ehkä pinnalla. Että sä luet yhden kirjan ketosista ja sitten sä tiedät kaiken siitä ja väittelet tuolle ihmisten kanssa, jotka on ehkä tutkinut sitä asiaa 20 vuotta. Niin, mutta mä mietin vaan siis päteekö tämä niinku organisaatiossa myös niinku nuoriin tyyppeihin versus vähän seniorien tyyppeihin. Ja tavallaan se, että se nuori tyyppi tulee sillä tuoreella, mikä on niinku hienoa, siis se on niinku tuoretta niinku tietoa ja näin. Ja sitten se ehkä se vanhempi on niinku silleen, näkee sen vähän laajemmalla skaalalla. Joo, ja siis se on hyvä myös, että kun tulee uutta, niin että tavallaan haastetaan sitä jo niin kuin vakiintunutta näkemystä, että sekin voi olla pielessä ja niin kuin nuori kaveri voi olla oikeassa, mutta että se niin kuin, tavallaan ymmärrys on ehkä harhainen. Siitä siinä on niin kuin kyse. Mulla tuli mieleen tässä 38V-47V homma se, että ehkä se 38V, niin nyt se maailma on alkanut muuttua ja on tullut just näitä, että se nilkka menee ympäri ja että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten ehkä vedetään vähän niin kuin liinat kiinni. Että en mä voi enää tehdä mitään. Mä kävin metsässä kävelyllä, niin mulla meni nilkka. Niin en mä nyt voi ajaa tätä venettäkään lujaa. Että siinä tulee ehkä joku tämmöinen. Ja sitten kun siihen on tottunut, että no okei, mulla menee nilkat pyörii ympäri, mutta et pystyn veneellä silti ajaa ja pystyn polttaa asioita, niin sitten ne niinku tavallaan palautuu. Että ehkä tässä on joku tämmöinen. Se on niinku voimaannuttavaa. Mm. Niin. Joo. Ja hyväksyy sen niinku tavallaan, että tässä mennään. Niin ja sitten ehkä tuossa lähempänä 50, niin siellä alkaa myös semmoinen. En tiedä, kun puhutaan 50 villityksestä ja 40 kriisistä, niin tavallaan, että jos tämä 40 on tämmöinen suo, jossa varovasti yritetään taapertaa eteenpäin, kun lähestytään 50, niin sitten jotenkin riemastutaan ja painetaan talla pohjaa ja poltellaan juttuja ja ostetaan moottoripyörä. Tai sitten se syy on siinä, että rakko on vaan pienentynyt ja pakko vetää täysin, että ehtii vessaa ajoista. No, mutta se on todennäköisin syy. Tykkäätte sitten poltella asioita? Todellakin. Joo. Joo, sama. Siis mä muistan, että tehtiin serkkupojan kanssa, me oltiin ehkä niin kuin ala-aste, varmaan niin kuin ehkä 8-9 vuotta, että me tehtiin itse ruutia. Ja se oli niin siistiä, kun me saatiin se palaamaan ja ammuttiin yksi korkki omasta ruudista, niin se meni ikkunan läpi ja kaikkea. Ja steariiniin sulatettiin ja vettiin vettä, niin se tuli saakelimasta liekit. Mä oon kertonutkin sen ruutin jutun, mä en kerro sitä enää tässä, mutta kynttilät ja steariini, niin onko teillä pakko työntää sormi sinne kuumaan steariiniin? Ei. Okei. Okay. en mäkään. Kaksi teistä valehtelee. Ei oikeasti ole. Mä oon pienenä tehnyt sitä, mutta se on niinku ollut alle 10-vuotiaana. Okay. Mutta se mun täytyy sanoa kynttilöistä, että niin monta vanhaa kunfuleffaa, kun on nähnyt, kun joku lyö kynttilän niinku sammuksia iskulla. Sitä mä oon yrittänyt tehdä. Jotain silleen valuttaa rinnallista. Joo. Eikö se ole eri? Se on eri. Mutta se, että on niin nopea isku, että se vaan menee kiinni. Mä muistan, mä yrittänyt treenata. Se oli eri leffa, se Stearinin valottunut rinnalle. Mäkin olen nähnyt sen. Se on hyvä leffa. Se on. Löytyykö sitä jostain? Joo, löytyy. Löytyy, joo. Mä voin laittaa linkin. Pornhub ja Candle. Hei, pieni palaaminen. Viime jaksoa me puhuttiin, muistaakseni, sanokaa, että tämä ei ollut uni. Me puhuttiin semmoisesta iljettävästä pätkästä kuin Two Girls, One Cup. Joo. Mä sain sitten tämän jakson jälkeen niin vinkin, että mä oon missannut yhden tämmöisen vastaavan, joka on hauskempi, joka ei niin ällöttävä, joka oli Cake Farts nimellä löytyy. Pornhubista. Löytyy Pornhubista. Niin silleen, että jos siellä on samanhenkisiä ihmisiä, niin käykää katsomassa. Ja Otto, nyt kun kuuntelet tätä, niin sinä et mene katsomaan. Älä, Otto, nimenomaan sinä et mene katsomaan sitä. Äitis voi käydä, mutta sinä et. Joo. Äiti saa mennä katsomaan, ei tule pitämään siitä videosta, ei varmasti. Mutta Otto, et mene katsomaan. Niin, puntille siitä. Puntille siitä. Mutta se oli huomattavasti miellyttävämpi kokemus kuin tämä edellä mainittu Two Girls, One Cup. Mutta tämä on erittäin absurdi video. Ja jos nämä yhdistäisi, se olisi vain kuppikakku. Tomi, katsoitko sen video? En.
Mä arvasin, että se ei katso. En mä niinku ole niinku epämääräisiä linkkejä avaamaan. Tulee vaan linkki pornabiiriä. En klikkaa. Tää ei oo yhtään ällöttävää. Käy kattoo tää. Mä en halua nähdä sun selkäfinniä, enkä katso jotain cakefart-videous niinku todella. Pornhubista. Niin. Se menee selaintietoihin. Pitää niinku kikkailla inkognito päälle ja vaihtaa naapurin verkko päälle ja kaikkea tommosista. Ai. Tietenkään mä oon mun olivipun kanssa ihan rauhassa. Haluaisin nähdä, Tomi, sun Pornhubin selaushistoria. Se on varmaan tämä gentle... Olive tree. Olive. Gentle tree and making love in a candlelight. Nice and oily. Yes. Very traditional style. Oh, pitäisikö meidän lopettaa tähän? Kyllä. Lähdetään safkailemaan. Hei, kiitos. Oli vasta tehdä livenä podcastia. Niin. Ja... 5 kuukauden päästä uudestaan. Joo, sitten kun saadaan tämä toinen aalto tästä rykästyä alta pois. Ja hei jos joku haluaa kokeilla koronarokotteita meihin, niin me ollaan valmiit kokeilemaan niitä. Hyvä loppu. Hyvä loppu. Mennään näillä. Joo. Heippa. I'm